ihan nyt on tehty. Siinähän ne menee. Hyvä tseikkajansi. Kärry kävi palista meidän perässä! Vittu! Arauta japareita nopealla väistöliikkeellä. Selvä! Hei Jössi! Haista vittu! Nyt on hurjaa! Vitu siistiä. 3 Perä! Ruotsin kuningas on edelleen tyhmä ja homo, mutta tarpeellinen. Selvä. Ei ole jo rahaa, mutta ei ole Aivan järkyttävä paskahätä. Pyydähän pilviltä rahaa kassalta. Ei anna pilvi, ei ole rahaa kassaltu. Mitähän? Vittua nyt taas. No se selviää katsomalla. Mä tuun kattoo. 30. Voi helvetin perse. Kaikki menee päin vittua, saatana!